Hyvää päivää. Anonyymeistä hulkiltordaajista hyvää päivää. Täällä rouva perheellä. Ja hirvittävä määrä hulkiltoja. Mä tein teille tossa jokunen aika sitten tämmösen niin kuin hulkiltovideon, missä olin hulkiltoesittelijä. Ja tämähän siis inspiroivat tyttäreni pöydältä löytyneet lukuisat hulkillot. Mutta mähän on meidän perheen hulkiltohordaaja. Mulla on siis ihan järjetön määrä hulkiltoja. Ja silti mulla jatkuvalla syötöllä tapahtuu sellaista, että mulla ei ole lakussa yhtään hulkiltoja. Joka aiheuttaa sen, että mä joudun taas käydä ostamassa uuden. Musta on siis varmaan jotain vikaa, koska mä en ymmärrä, mihin ne hulkilot katoaa. Kunnes ne eräänä päivänä ne hulkilot kaikki löytyy samasta paikasta, niin kuin mun yhden laukun sivutaskusta. Mutta nyt mä ajattelin tunnustaa teille, että on tunnustusten aika. Käydään vähän läpi noita, että mitä tuolla mulla jemmattuna. Ja rakkaat kansanvartajat, tässä ei ole kaikki. Mä en vaan löytänyt niitä, mutta mä tiedän, että niitä on lisää. Mä alan vetää tiistaisin tällaista anonyymituulikiltohordaajat ryhmää täällä Länsi-Helsingin alueella, että voi ilmoittautua vaikka tähän videon alle. Tai voi seurata mua Instagramissa tai Jeberillä ASMR, missä lupaan tilittää jatkossakin hulkiltohordauksia. Lähdetään liikkeelle. Täältä ensimmäinen. Revlonin. Katsotaan taakse, miten näkyy. Revlonin hulkilto, missä on tällaista vähän niin kuin ihana tämmönen perrasikan sävy ja sitten tommosia niin kun kultakimmelysippusia. Avataanpa sitä, mitä on ollut tarjouksessa. Just katsoen tässä, että mikä näiden säilyvyys on. Oi herra isä, onko se tuolla pois? Onko mun siis, onko mun näkö muuttunut näin huonoksi, että mä en kerta kaikkiaan näe tätä enää niin 18 kuukautta. Säilyy. Tämä on numero 245. En todellakaan näe, mitä tuossa lukee. Moikku, moikku. Joo, tämä on tällaista niin kuin oikein kauniin oranssin punaista. Aika tällaista niin kuin tosiaan ei hirveän peitä. Vähän niin kuin hulkilot nyt yleensäkin on, mutta erittäin tällainen näppärä väri. Applikaattori on tällainen tyypillinen, ei mikään kovin ihmeellinen, mutta toimii. Ja mistäs mä löysinkään tämän? Mä löysin tämän mun repun sivutaskun. Tätä
tässähän on siis tällainen sivellinmäinen applikaattori. Tällä tulee tätä tököttiä huuliin aivan järjettömät määrät. Voi laittaa niin kuin monen viikon satsin kerralla. Ja tää on aika tällainen electric pink. Ja tässä on vähän tällaista, mä en tiedä näkyykö se teille, mutta tällaista niin kuin shimmer. Vähän tuollaista, no just niinku electric pink. Tuommoista. 515 on tää väri. Ja en todellakaan näe, mitä tässä lukee tuossa tota noin tän nimen. Mitä on tapahtunut mun näkemiselle, kulka ikänäkö. Voi herra, jättä se varren kanssa. Interesting. Kohta niinku mä en näe lähelle enkä kauhean kiva. Toisessa näistä on, kuten huomaatte, niin taas tuommoista shimmer kimallusta. Mä oon kyllä vähän harakka näissä huulikieltoasioissa. Aina tuota shimmer. Lumeinen applikaattorit on tämmösiä vähän kapeneviä. Se homma näissä varmaan johtuu siitä, että
kun on 7 erilaista huulikieltoa, niin me ei ikinä saaneet myöskään loppuun. Koska ne käy niin, että nämä loppuisi, nämä vaan häviää. Siellä on pimeä musta aukko jossain tänne, jos lenkkää mun huulikieltä. Sitten L'Oreal. Kyseessä on tällainen oranssinpunainen väri. Ja lukkeeko täällä mitään tuota noin inflate on tää niinku ilmeisesti 410 tää inflate. Okei. On tää sävy. Se, mikä tässä huulipunassa eroaa, anteeksi, huulikiellossa eroaa selvästi näihin muihin huulikieltoihin, on se, että tässä on kans tätä ominaisuutta, eli semmoista, että tätä pitäisi niinku vähän jotenkin sillä turvotte huuli. Ja täällä lukeekin, tuote voi aiheuttaa tilapäistä kielmöintiä lopulta käyttöön, jos lopeta käyttöön, jos kielmöinti jatkuu. Ei halkeileville huulille. Ja tätä ei suositella, jos on ruhtuneet halkeilevat huulet. Ja tämä tosiaan aiheuttaa semmoista kielmöinnin tunnetta huulilla. Mulla on itse asiassa tällä hetkellä tätä. Ja huulet tuntuu siltä, kun olisi syönyt chiliä. Sitä. Sävynähän tää on tosi hauskan piirtsakan, tämmönen niinku oranssinpunainen, tykkään kovasti. Ja tästä tosiaan tulee se efekti niinku ois chiliä huulissa, mistä pääsemme pieneen jatkuva ajatuskelaan. Tämä huulipuna ei ole ehkä parasta pussailemiseen, koska jos pussaillessa tämä sama kielvävä tunne sitten sille seuraavalle henkilölle, niin sitten se voi ihmetellä, että mitä täällä tapahtuu. Puhumattakaan, että tekisi jotain muuta tämän huulipunan kanssa. Ei kun siis huulikielon kanssa. Jätän tämän ajatuksen vain tähän.
Essensen huulikielto, 2 Essensen mini huulikielto, sitten joku, mikä tää on, onks tää joku pyyhekumi? Ei, tääkin on joku Fruity Balm. Sen sijaan, että hordataan näitä huulikieltoja. Eikö se ole hyvä idea?